Tervetuloa takaisin seuraamaan niinku uusi parina gameri. Kuten näette, niin palaan Minecraftia. Ei se enempää eikä vähempää. Ei! Ei. Tai kyllä näyttää nyt. Enpä ollut sinulta paikalla. Pystyykö tää laittaa gamerin muuten päälle? Jos me panna nopeasti tästä ja heitä. Anna minun. Vielä on 2,5 hokkia. Nyt näyttää niin pahalta, että... Ei sinne mennyt taas ku... Laita normaalille. Ei vittu. Mut siellä näkyy tomaatteja. No kyllä me tiiä, kyllä me löyvän paikan. Kaikki ole menee. Niin, vaan kun multa meni sinne taas kolme, tai toi hakku ja miekka. Mene ja vaan nuo... Tuota noin värjelit. Päntsit ja armut. Ei mulla kyllä ollut kuin aironi, ja me kyllä teen varmaan tuota... Nyt varovasti. Nyt ei saa... Sinne meni tortsit. Kaikki lihat. Sinne meni paljon tavaraa. Meille jäi zombimiitti. No niin, no siitä nyt ei oo hyötyä. Mulla täällä kyllä tuota kolme vielä. Vaan pitää tehdä noita tikkuja ja sitten lähteä takas sinne. Kyllä sä luulet, että sinne miittää ja se on niinku laava. Kyllä mie sen tiiä, mut siis mie... Vähän ottaa ne timantit sieltä. Ei. Eikö sillä muuta tätä rauttaa, muuten sieltä saa niitä? On. No on tuolla täynnä se yksi rautta. Älä kata. Kyllä minä käytän. Kato nyt täällä on... Ja kyllä minä teen jo timanttihaku. Mulla tän niin, kyllä teen kulta-armorit vielä tähän kaupan päälle. Koska mulle jää vielä 13 noita. Mitä? Kulta-armorit on aika huono periaatteessa. Ei tuolla siellä muuta. Pitää ottaa jotain blokkeja mukaan, että voipi... Tää ei kyllä alkanut hyvin. Jätän puolet tortseista, tai ne 36. Mutta... Eiks mulla armorit? Ai niin, kun joo, ne jäi. Eikä mulla jäänyt yhtä sitä jää. Sama on nyt kai. Tätä ei jostain miettää. Tää niin on, me voin kyllä tehdä kiveestä. Jos mulla on tikkuja. Etsi oot tosissaan. Ei. Ei, nyt me ei saa yhtään mitä eksentit. No tällä yö tai jotta on. No ne ei oo suunut. No niin. Pussilla on monsterit. Runkko siellä. Saa oveen takana tietysti.
Onks mulla mitään poltettavaa, mitä vois... Ei, sulla on kuvi. Niin. Mä vois kyllä ottaa mukaan ne nuolet, jos mulla on tuos. Mitäs kaikki muuten tarvitsee nuolle? Sulukia, eipä mulla niitä ole. Nyt se kuuluu. Mitä vittu? Jaa, tuo oli aamu. Joo, nyt täytyy vähän jollain ottamassa puuta. Hei, nyt pitää käydä kattoo, jos sillä on taksitakin muuta. Mitä? Stalkeri. Ai missä, tuolla samassa paikassa. Ihan niin, ei saakin tota ne kattoo. Nyt täytyy ottaa puuta ja käydä tekemässä. No, laittiko mitään muuta kuin sen? Kyllä minä tuon paikan katoin jo viimeksi tarkasti, mutta totta nyt tätä puu. Joo joo. Onpa ihan paras. Miten minä voi saa tuon? Ainakin kun me kuolin tietysti. Ei, koska on kyllä tuota. Nyt on aika kolme tuota pihviä mukana. Missäkään se, aina se oli täällä se mikä paikka oli, koska siellä oli ne timantit, niin ne pitää lähteä nyt. Ei kuulekään ne timantit ja tuota ne pukkoon. Joo, no siis... Ihan vaan sen takia, ettei se pukkoon laavan. Ei se minun ne kolme timanttia hattava, siis kun en mie lähde vaan kolmen timantin takia, mutta sieltä muutakin löy. No kato, ne, jos löydät lisää timanttia. No niin kun siellä on hirveä laavapaikka ja siellä on semmosia luolasta, joita minä olen tutkinut verran. Niin. Mutta siis se minkä löytyy ihan ensimmäisenä. Onko se muuten tämä luolasta? Tänne. Kun mä olisin etsissä, missä mä olin äsken. Et ollut siellä, et ollut siellä. Enkä. Tää loppuu. Ai niin. Missäköhän me oli? Olit siellä kai. Kato tuosta, kun ne ei lähde. Ai niin, olinko me menossa tästä ylös ja tuota... Miten me ylös siellä kun joutuu? Tuo, tuo. Tänne. Ei se oo tässä. Ei. Siellä. Eikä oo. Ei. Onko se tää? Ei. Ihan sama metis joskus muulla. Tuli varmasti sille missä mie... Eli? Taakse päin tunnin tuonne. No, no mie meen. No näytä minne suun. Nyt on vähän oikealle. Siis tätä vasemmalle. Sitten vähän. Tuossa on vielä. Taakse. Tuossa se on. Tämäkö? Taakse. No ei se tuolla, mutta se oli kai siellä tuossa. Vasemmalle. Päällä jo. Vasemmalle. Tää on vasen. No ai tuonne päin. Elää neuvoo. Ärsyttää ehti, kun joku vitu randomi neuvo, josta ei hyötty vittu. Etsi juttu siis. Onko tuossa?